Tervetuloa Antun matkaan. Moi moi. Missäs me ollaan? Ollaan Sallan kansallispuistossa. Pohjoisrinteiden puolella lähdetään käppäilemään pieni lenkki. Mikäs tämän nimi oliko? Taivaan tavoittelijan taivalla. Oho, 4,5 kilometriä. No, kai me siitä selvittää. Ja tässä muuten mitään ongelmaa, mutta on kävelty vähän tuolla käsivarressa erämaassa ja alkaa olla noin kintut kipeä, mutta jos ne olisi jo vähän toipunut siitä reissusta, niin toivon mukaan. Hetkinen. Pitää näkyä ottaa lumikengät mukaan. Tää lienee aika tyypillistä tämmöstä Tunturilapin maisemaa. Ja korostan sanaa Tunturilapin, että sit kun mennään suurtuntureille, niin sit maisemat vähän muuttuu. Itse asiassa tämähän on ihan portaat sitä varten. Portaat sitä varten. Ja koirille on tehty omat tassukuvat tuohon viereen. Ei tarvi. Nyt ollaan sitten tämmöisellä näköalatasanteella. Tasanteella tästä ja aika hyvät näkymät. Ja tuolla on toi Sallan kylä näkyy tuolla. Tuolla se, mitä se nyt tässä voi näkyä. Hienon näköistä maisemaa tuolla. Ollaan kuitenkin Tunturilapin puolella. Hienot portaat ja tuolla ylhäällä on tuo näköalatasanne. Komeat on maisemat täältäkin. Vielä näkyy jo vähän niinku tuonne pohjoiseen ja itään. Täällä on sitten tämmönen näköalapaikka. Nyt se on sitten kahvihetki vai mitä? Kyllä. Meillä on tommoset eväät siinä. Ja ihallaan täällä nyt sitten kuitenkin näitä Sallan maisemia. Ollaan nyt sitten isolla Sallatunturi, kun mikä tää oli? Iso Pyhätunturi. Tuolla päin, niin ton tornin takana tää oikeastaan aika lailla tossa suunnassa, niin siellä on vanhat Sallatunturit. Mutta ollaan nyt kuitenkin Sallan kansallispuistossa. Tuolla päin näkyy toi Sallan kylä. Sehän on sinne siirtynyt sodan jälkeen, tää nykyinen kyläpaikka. Nyt lähdetään sitä pudotteleen takaisinpäin. Tuolla näkyy tuo hiihtokeskustunturi tuolla takana, joka käsittääkseni on nyt Sallatunturin nimellä. Että me pudotellaan tästä ainakin ensi alkuun tämmöistä hiekkapolkua alaspäin. Sitten esitteessä mainitaan, että louhikko olisi 300 metriä. Katsotaan miltä se näyttää. Täältäkin on
Ihan komeat näköalat. On täällä hienoja käkkäröitäkin. Hienoja käkkäröitä. Tää näyttää tosiaan, että olisi koko matkan sorastettu. Sorastettu tää polku täällä. Tää kivihko kiinni. On tän kesän reissuille sattunut hyvät ilmat, että autolla kun on ajettu, niin on satanut ja maastossa on saanut olla enemmän tai vähemmän hienossa kelissä. Nyt tultiin sitten vähän vähempikiviseen maastoon. Ollaan jo vähän tultu alaspäin, mutta tästä on vielä varmaan joku kilometri ainakin matkaa. Että ihan helposti täällä lenkkareilla pärjää. Nämä on mukavan pitkospuut, kun näissä ei ole noita korotuksia. Eikö olekin komeat maisemat? On. Mahtava pikku suo. Tuossa oli hillaakin vähän matkan päässä. Ah, niin oli. Ei vielä kypsää. Tää on tämmönen rinnesuo. Tässä on aika lailla semmonen koskemattoman oloinen näkymä. Nyt sitten poistetaan. Tämän pikkusuon jälkeen niin poistetaan kansallispuistosta. Palataan vähän niin kuin normimaastoon. Alussa jäikin mainitsematta, että siinä pienen puron kohdalla tultiin kansallispuiston alueelle. Tultiinkin sitten tämmöiselle maantielle. Taivaan tavoittelijan taival jatkuu tonne alas. Ylhäällä on sitten Itärinteet, Tunturilampia. Mutta me lähdetään tuonne pohjoisrinteen puolelle tätä hiekkatietä kävelemään. Olisiko tuosta vähän reilu puoli kilometriä, kun siinä luki pohjoisrinteet, niin tämä lopputaival, mitä kävellään. Mutta me kävellään tuo lyhyt matka tuosta tuonne autolle. Niin ihan hieno reissu. Upea reitti. Se on sillä kivallisesti nyt sorastettu koko reitti, että siellä voi mennä ihan lenkkareilla. Kun ei se ollut sitten louhikkoa, mitä jossain esitteessä vielä mainittiin. Se on nyt kunnostettu koko kierros. Tehty vähän helpommaksi. Mahtavat maisemat. Oh, sieltä oli upeat maisemat. Kiitoksia, kun jaksoit katsella ja palataan seuraava kertaa. Moi moi. Moi moi.